Joo, mä oon Mari Heino ja mä oon kirjaston johtajana Viikin kirjastossa. Minun nimi on Sami ja minä olin töissä vapaaehtoisena Viikin kirjastossa. Sami, sun vahvuudet työntekijänä on se, että sä olet luotettava, huolellinen, älykäs ja analyyttinen. Mari, sun vahvuuksia oli viisaus, empatia ja ymmärtäväisyys. Kohteet muita ihmisiä ihmisinä. Kiitos Mari, että otit vastaan ihmisenä. En ollut kuntoutuja, en ollut syrjäytynyt nuori. Mä olin vaan ihminen, joka otettiin tekemään työ ja hyväksyttiin tekemään työtä. Yleisvaikutelma susta työntekijänä oli se, että sulla on todella monenlaisia taitoja ja uskon, että sä löydät aika helpostikin semmoisen työpaikan, missä sä pystyt niitä käyttämään.